Meidän isoin unelma oli muuttaa maalle luonnon keskelle omaan vanhaan hirsitaloon. Se onni, kun me saatiin epäilyksistämme huolimatta asuntolaina ja pystyttiin ostamaan oma talo, oli ihan sanoin kuvaamaton. Koirat sai leikkiä vapaina meidän ikiomalla pihalla. Me keitettiin aamukahvia meidän omalla puuhellalla. Me suunniteltiin ja haaveiltiin, miten me itse vuosien saatossa rempattaisiin talostamme yhä upeampi. Me nähtiin itsemme siinä talossa yhdessä ja onnellisina vielä vanhoinakin. Mut sitten eräänä marraskuisena yönä me herättiin siihen, että meidän talo oli kattoa myöten tulessa. Se epäusko ja kauhu oli jotain, mitä ei oltu koskaan ennen koettu. Miten näin saattoi käydä? Miten talo saattoi palaa, kun me nähtiin itsemme asumassa siinä vielä vuosikymmentenkin päästä? Tuntui, että koko meidän tulevaisuuskin paloi talon mukana. Me ei kuitenkaan lamaannuttu siinä kauhunkaan hetkenä. Me pelastettiin yhdessä meidän eläimet ja ne tavarat, mitä enää oli pelastettavissa. Ja itkettiin. Me itkettiin yhdessä monta päivää. Mutta me alettiin heti myös toimia. Tiedettiin heti, ettei haluttu lähteä pois. Vaikka talo oli poissa, nähtiin edelleen tulevaisuutemme siellä. Alettiin muutaman päivän päästä tulipalon jälkeen miettiä, miten päästäisiin takaisin kotiin asumaan. Meitä kuitenkin myös pelotti. Mitä jos meille ei olisikaan taloudellisesti mahdollista rakentaa toista taloa palaneen talomme tilalle? Mitä jos ei osattaisi tai jaksettaisikaan? Mitä jos ryhdyttäisiinkin projektiin, joka kääntyisi meitä vastaan? Lisäksi me ei haluttu rakentaa uutta taloa, vaan nimenomaan vanha hirsitalo, jolla on historia ja sielu ja jossa näkyy elämän jäljet. Me löydettiin tuurista vanha luhtiaitta, joka jo kuukauden päästä tulipalosta siirrettiin tontillemme sillä ajatuksella, että voitaisiin asua ensin siinä. Läpi talven me yhdessä lihasvoimin kasattiin sitä lumen ja pakkasen keskellä. Se fyysinen tekeminen auttoi selviämään kaikesta ikävästä, mitä tulipalo oli tuonut. Menetyksistä, vakuutustaisteluista, surusta. Lisäksi me tajuttiin, että vanhoja hirsitaloja voi tosiaan siirtää eri paikkakunnilta toisille. Ja näytettiin itsellemme, että me ei tarvita siihen suuria rahoja, vaan voidaan tehdä se itse kaksistaan. Niinpä me ostettiin myös NS uusi talo, eikä mikä tahansa talo, vaan yli 200-vuotias 400-neliöinen upea hirsitalo Keuruulta. Me purettiin se paljaaksi ja merkattiin kaikki mahdollinen. Vuosi tulipalon jälkeen talo matkusti palasiksi purettuna kahdella tukkirekalla meidän kotiin Malmgårdiin. Nyt me kasataan sitä kahdestaan. Hirsi hirreltä me nostellaan oikeille paikoilleen palasia meidän uudesta vanhasta unelmien kodista. Ja samalla kun me pala palalta rakennetaan uudestaan meidän unelmaa, me ikään kuin kasataan myös itseämme uudestaan. Matka ei nimittäin ollut helppo. Me asuttiin lopulta yli vuosi ulkona pihallamme ja hippipakussamme nukkuen. Aitta ei ole vieläkään kokonaan valmis ja tulipalon jäljet näkyy yhä kaikkialla tontillamme hiiltyneenä hirsipinoina, kaaoksena ja maasta esiin nousevina roskina ja lasinsirpaleina. Päivittäin me niin itketään kuin nauretaan. Ollaan vuorotellen väsyneempiä kuin koskaan ja sitten taas täynnä intoa ja tarmoa ja aiempaakin suurempia unelmia. Eletään enemmän täysillä kuin aiemmin, niin hyvässä kuin pahassa. Mutta se sama into ja intohimo, joka pelasti meidät, myös uuvutti meidät. Ei huomattu, miten me pikkuhiljaa alettiin väsyä yhä enemmän ja miten kuluttavaa on elää täysillä kaikkeen heittäytyen. Se on kuitenkin sen arvoista. Nyt me opetellaan hidastamaan tahtia. Ei luopumaan unelmistamme tai pienentämään niitä, mutta nauttimaan vieläkin enemmän itse matkasta. Siksi me ei vaan rakenneta ja uurasteta, vaan höpsetellään kaikkea ihanaa siinä lomassa. Me retkeillään kuukkelilla ja ajellaan hippiäisellä. Me otetaan paljon hassuttelevia kuvia ja dokumentoidaan matkaamme, koska se auttaa meitä pysähtymään hetkiin ja näkemään, miten ihmeelliseen seikkailuun tulipalo johti. Kun me nyt katsotaan meidän taloa, joka nousee tähän meidän eteen, meidän omien käsien ansiosta, me ei nähdä vain vanhaa taloa, jollaisesta me alun perin haaveiltiin. Me nähdään talo, jolla on oma historiansa, mutta jonka hirsiin on piirtynyt nyt myös kaikki se, mitä me ollaan koettu. Onni omasta hirsitalosta, tulipalo, kaikki se kauhu ja suru, itse tekeminen ja uuden opettelu.
Kaikki se hiki ja työ, joka ollaan tehty, mutta myös nauru ja itku. Koko tämä matka ja meidän tarina piirtyy näihin seiniin ja huoneisiin. Oli ihan mieletöntä omistaa oma unelmien hirsitalo. Mutta jotain vielä uskomattomampaa rakentaa sellainen itse kaiken tämän tapahtuneen jälkeen ja vielä tällaisella tavalla. Tämä oli meidän tarina.